Mikä vittu, kuka runkkaa jossain? Eikö siellä ilmeisesti joku pariskunta on nyt tuolla saunassa tai jossain. Voisiko joku käydä hiljentämässä hetken, kuka on mulla, siinä? Mulla on satsuja. Herrat Krutala, tavata teidät henkilökohtaisesti. No niin, Nikola, nyt sun pitää heittää roolihahmo mukaan. Vai olisiko se Tomi tässä sitten? Joo, täti. Niin. Ainakin mulla ei musiikkia tässä päällä. Abdullah Al-Ribu. Joo. Mä merkkasin mun sijainnin tuohon karttaan tommosella. Sä liideri. Joo. Tää on lapsi jossain. Täällä. Ouch. Mitä tapahtui? Mä meinasin heittää ruuat syliin. Tuo oli muuten saamelaista räppiä. Mietin, että onko se virosta vai mistä. Ei, se on saamelaista. Okei. Okay. No niin. Eli. Totta kai sillä on Jussi-paita tuolla johtajalla. Tykkään, että tässä on vielä tämmönen mustavalkoinen teema. Vai onko se vaan se, että se on hyvä? Paina N-nää, niin sä saat Night Visionin päällä. Holy shit! Joo. Nyt on vihreä teema. Ryhmä 7. Onks kellään kiikareita, siis normi kiikareita? Mä tykkään tästä, että mun hahmolla on musta puku päällä. Moi. Ai sä oot VIP. Joo. VIP, okei. Okay. Very important person. Jos sellaista Quakeissa alkuaikoina, kun se tuli ja tuli multiplayers, niin siinähän oli tämmönen VIP-henkilön kuljetusmoodi. Se voisi olla mielenkiintoinen kokeilu. Joo, SWAT 4:ssahan on kanssa. Pelaa multiplayer. Mä tein tänne Maldajahille henkilön suojausnimisen AD-mapin, missä toinen tiimi yrittää kierrättää poliitikon kaikissa näissä kylissä ja toinen tiimi yrittää tappaa sen. Nice. Eli, joo, se on mun tekemä mappi. Pystyykö sitä pelata silleen, että se tappajatiimi on tietokoneen? Ei, se on Oi! Oh. Johtaja vaihtui. Johtaja vaihtui jo. Ensimmäinen laukaus. Aika normaalia, otetaanko uusiksi? Joo. Joo, mei. Mä katoin sitä. Henkilöä. Siinä oli siis joku vartija. Mä katoin, että niinku, että antaako toi mitään niinku ilmoitusta siitä. Ja sit se vaan otti aseen. Ja ensimmäinen laukaus osui. Mä ajattelin, että mä ammun heti, jos se niinku rupeaa ampumaan, mutta se kerkesi ensin. Hetkinen. Vai miksi tää? Mitä te kävi? Tohtoria. Oho. Jaa. Mä oon kuollut. Mitäs? Tohtoria. Tää noin. Kukasko me... Yks. Okei. Niin mitä kävi? Tää ei ainakaan tohtori kuollu.
Puoli. Niin. Mä taidan laskeutua veteen. Okei. Okay. Joo, veteen. Aha. Okei, okay, no se tappaa aina. No siis mä voin tehdä ihan nopeat muutokset tähän näin tehtävään, niin jos se on, viittitte odottaa pari minuuttia, niin... 6.5 hours later. Se on kaksi lentokonetta. Joo, kato, se IT ampuu sen toisen lentokoneen. Ei tulitetaan! Joo, joo, aivan. Joo. Okei, tohtori voi hypätä. Otala! Ei! No, hyppäsin. Joo, mä oon jonkun laskuvarjon sisällä. Okei. Okay. Pääsin maahan. Yes. Missä Sini muuten on? Mä oon Atsu vieressä. Sini huomas viholta. Joo. Vastustajan. Onks mun vieressä? Minä. Ah, joo. Mä en näy ketään tällä hetkellä. Ne on... Joo, Sini voi... Näkyy nyt. Nyt näkyy täälläkin joo kaksi tyyppiä. Me voitais kyllä ottaa noin. Näette sitä Sini ja Antsu noin kaksi? No joo. Yksi enää, koska ne menee just meidän näkökentän ulkopuolelle. Okei, okei. Mä näen molemmat. Tohtori Rami... Ei kun hetkinen, nyt ne menee tonne puskan joo, taakse. Otetaan. Nikola seuraa mua. Siirrytään tänne vasemmalle. Siinä oli kaksi, menee täällä näkyy. Vasemmalla puolella autoa nyt. Vasemmalla puolella autoa, sun vasemmalla puolella, Henri. Joo. Ovat auton takana. Joo. Auton edessä on yksi, joo. Täällä näkyy... Eli niitä on ainakin kolme. Joo. Pysähty siihen. Tuo tulee auton takaa yksi. Jäi pyöriin tohon. Vasemmalta tulee okay. Toinen. Tulkaa vaan kaikki tänne. Pysykää silleen suojissa, ettei tuu näköyhteyttä. Aha, nyt tulee ihan, ihan vieressä. Lähtee takaisin, mistä tultiin. Näen kone, sinkomiehen. Raminovits tähtää sitä sinkomiestä. Flyppeni, ota toi oikeanpuolimmanen, mä otan vasemman ja tuli vapaa. Hyvä. Hyvä työ. Niin, tohtori Hukka. Oh shit! Näki, varakaa. Tuli vapaa. Noni. Aa, nice. Ja valo. Aamu saapui. Terroristit on hoidolta. No se oli... Ja aamu. No siis se voi tulla näillä leveysasteilla tosi nopeasti se aamu. Kontakti. Kaikki maihin. Mä olen jumissa tästä. Kello 9. Antsu kerro 9. Saa tuli vapaa Antsu. Oikeella. Edessä. Oi. Edessä. On vieressä. Ah, tossa. Oh shit. Kuoli. Pitää kuolla. Hyvä. Välilyönnillä sä voit vaihtaa sitä asetta sitten. Onks tossa muuta asetta kuin konekivääri tossa? Konetykki. Eli painas välilyöntiä, Antsu. Ja joo. Nyt painat liipasinta. Joo, se on iso kirnu. Paskaa! Joo, ammu se iso ase siitä. Iso ase. Sulla pitäis targetti olla. Nyt tulee tuolta rinnettä pitkin. No kun mulla ei ole mitään targettia täällä. Se on tuolla, jos se nyt näkyy, niin se todennäköisesti on pi... No joo, varmista vaan ammu sinne vielä. No. Mitä sanoit, Nikola? Joku rinnettä pitkin vaan tuli muutama tänne meitä kohta. Jees. Joo. Me mennään tuliasemaan. Kylää kohti. Joo, ottakaa... puolustusasema sillä tavalla, että suojaatte etelästä tulevaa reserviä.
Eli te pystytte antamaan sieltä lisäjoukkoja. Jos sieltä tulee lisäjoukkoja, niin hoidelkaa niitä siinä. Yes. Tiellä liikkuu suoraan Southista. Antsu oikeelle. Siellä kaukana. Siinä vasemmalla puolella. Vasemmalla vähän. Siellä juoksee kun just siinä sun alla. Siellä, miehistönkuljetusvaunu. Ammu sillä kirnulla sitä, niin... Joo. Tänne tulee reservejä nyt etelästä. Yksi miehistönkuljetusvaunu, toinen miehistönkuljetusvaunu. Lyppäni, seuraa mua. Vittu, meni ohi. Ne jalkauttaa tuo kivien takana porukkaa. Ensimmäinen tulee näköjään huudille, ammu vaan se. Antsu vasemmalle ja... Vaihda vaan konekiväri jo. Sieltä tulee porukkaa, niin... Vähän alemmas, niin... Tää... Sain ainakin niiden konekiväärityyppi. Ei vittu! Sulla menee hyvin. Joo, Antsu... Syy vaan siinä konekiväärissä. Sulla näyttää tää homma olevan hallussa. Ehkä. Mulla on yksi sinko. Miesten kuljetus. Kiitos. Kiitos. Tuolla on yksi, mä en saa. Saatiinko se torni jo? Tornista en oo varma. Sori, mä hukkasin sen äskeisen, mä voin jopa. Se on. Joo. Mä en tiedä, kaatuuko se yksi maahan. Tuolla oikein, suoraan edessä yksi. Ne heittelee granaatteja. Sain niiden tyykkimiehen alas. Hyvä. Tink. Hyvä. Sieltä tulee... Hetkinen, tuleeko sieltä toinen? Onks se sama? Onko tähän hakee ton sinun? Täällä yks kiertää. Missä on tykkimies alas. Ketkä kaikki meiltä meni alas? Kaikki paitsi hetkinen minä. Mä oon hengis, toi... Rami enää hengis täällä autollisessa. Nelonen näyttäis olevan autossa, mutta... Ramista ei ainakaan kuulu mitään, jos Rami edes puhut jotain. I take that... Eli me ollaan, joo, me ollaan aina hengissä. End me! Siitä vaan hakemaan kirvestä. Tuuks mä pihalle täältä? Tuu vaan. Missä sä olet? Mä oon tässä PTR:n takana. Panssariajoneuvon takana. Hei, tuolla liikkuu joku. Oli joku. Uiskokkeli, mikä se oli? Se oli sellainen sinko. Ai. Joo, ton takia ei ole. Sinkolla 3 metrin päästä. 3 metrin päästä sinkolla, joo. Antsu sai aika hyvät tapot viime mapissa. Joo, se konekiväärillä vaan. Mm.
tuossa partio heti muuten Nortissa kävelemässä poispäin, eivät ole nähneet venäläistä laivaa. Suomalaisia puusilmiä. Suomalaisia puusilmiä, joo. Tuossa on heti, hypätään pois tästä veneestä, kun se on rannassa. Mä voin esitellä näitä custom ääniä. Mä haluan vaan perseellä räiskiä. Mitä? Aaaaaa! Laitapa uudestaan. Mä haluan vaan perseellä räiskiä. Hei, täällä on saunakin. Mikä toi oli toi? Mut okei, ajaa, niin sulla on tommonen soundpad. Mä haluan vaan perseellä räiskiä. Nice! Se kova. Onko kova. Toi joku äänikomento? Joo, tähän saa custom ääniä myöskin. Okei. Okay. Nice. Loistava. That's it, man. Game over, man. Game over. Okei. Okay. Tuolla olisi joku... Mikä torni toi on? Se on majakka. Majakka. Mitä vielä lukemee? Mini sauna. Meidän pitäisi tappaa täältä kaikki. Joo. Tässä ainakin pyörii se yksi partio, että saattaa tulla niinku vasemmalta oikein. Kontakti Northwest 210-2 varttia. Shit. Ei huomannut mitä vielä. Aloitetaanko niistä? Maahan ja... Tulee nyt. Tulee kohti. Hyvä. Ei surkee näissä peleissä johtamaan, mä oon spatissa paljon parempi. Polvella tai maassa. Mikä vittu? Kuka runkkaa jossain? Eikö siellä ilmeisesti joku pariskunta on nyt tuolla saunassa tai jossain? Voisko joku käydä hiljentämässä hetken kukaan? Mulla on satsuja. No se, mikä on satsu? Satsel Char, se siis kasapanos. Minä... No se, hei, joo, käykö Rami sun hiljentään noin? Keskittyy. Mutta tyykki on koukata vasemmalta. Mikä se toinen kaveri meni? Täällä on tuossa isossa tönössä. Tuolla puskassa! Voi vittu ne tappoi ja heiksi tähän. Edestä tulee. Fire taas! Vittu! Mut noin periaatteessa tuossa oli... Niillä oli hyvä häiriö siinä. Ne hyvin häiritsi meidän hyökkäystä. Mm. Joo, ääni... Saunasta vai mistä tulevat ääniefektit vähän vielä huomioon. Joo. Joo, mä mietin kun Henk sanoi, että korridor. Sillä okei, selvä. Mä lähtö keskellä. Käyn kattomaan. Okei, hyvä, toi oli flyppäinen. Että siellä tapahtuu. Okei. Okay. Näyttää hyvin erikoiselta. Tuolla saunassa käy jonkun ja... saunassa on väkeä, saunasta tuli väkeä. Mä tulin saunasta. Mä kertaan tehdä oikealta. Granutan majakan. Antaa mennä. Hetkinen, eikö jaa. No. Varo Nikolasia porukka. Se kuoli. Se... Ampuuks sitten joltain läpi sut? Hyvä kun näkis. Apuka. Kuollu. Saaks mä räjäyttää tän pariskunnan täältä? Antaa mennä! Mä pistän satsun tohon noin, niin lähtee oikein. Mä en jaksa noita enää kuunnella. Pommi viritetty. Ottakaa etäisyyttä saunaan. Se lähtee nimittäin... Älä vie ammu, mä haluun nimittäin hyvän näkökohan. Okei, mä keksin tässä one-linerina. Nyt tulee räjähtävä orgasmi. No joo. Ja. No niin, osuva. Halleluja, tää kunnon kasaria. Joku on paskan... Joo. Mä laittaa Thatcherit siihen ja räjätä sen paskan. Antaa palaa. Mä haluun nähdä tän.
Mitä te räjätätte? Ton paskahuussin, siellä on joku mitä tuli tyyppi tuli ulos? Tuli. Soviet Games. Ammuu se. Nää on, tää on vaarallista tämmönen näin. Mitäs mä räjähtää, mutta ei paskahuussi. Miksi räjähtää? No niin. No, nyt räjähti. Niin räjähti. Miksei tää räjähti, eikä tää vitu porukka poraati. Mä oon vielä hengissä. Oh god. Ei te pa... mut se okei, okay, sauna pamautetaan, paskahussi vaan tapetaan. Lataan. Ammutun teltan läpi, kyllä. Miten lääkintämies nyt tää karkki? Ei saatana, mikä valo. Mitä? Miten Flippen on taas kuollu? Flippen on toiminnan mies. Joo. Okei, ehkä meidän pitäis kokeilla vähän jotain muuta.